Ilmeisesti nyt alkaa se tilaisuuden virallinen osa. Meillähän on käytäntö tuolla piirissä ollut jo vuosien ajan, että tietyllä tavalla eläkkeelle pannaan. Pentti on itse tätä hommaa hoitanut kymmeniä kertoja ja nyt se joutuu tämän kohteeksi itse. Sinä, Penttihän, olet Oulun piirin pitkäaikaisempia johtajia. Mitä sanaa sinä käyttäisi, piiri-insinööriä, tiejohtajaa vai jotakin muuta, kun olet yli 20 vuotta ollut piirin johdossa. Kävin vakoilemassa sitä kuvakokoelmasta siellä sinun koneen seinällä ja aluksi luulin, että se on pitkäaikaisin, mutta ilmeisesti on pari herraa ehtinyt olla pitempään. Jalo Tolvanen on yksi niistä ja sitten tämä ensimmäinen Hellström. Rateiden määrä vastaavasti vähentynyt noin 1000 kiloa. Siltoja on tehty 200 kappaletta lähes. Ja tehokkuus on sitten samalla kyllä parantunut. Vuosirahoitus on reaalisesti vain noin 17,5% korkeampi verrattuna siihen, mistä aloitettiin. Oikeastaan hämmästyttävän vähän. Ja me kaikki sinun työtoverisi kiitämme sinua näistä vuosista ja toivotamme sinulle ja vaimollesi kaikkia hyvää tästä eteenpäin. Ja tämän puheen lopuksi niin siirrymme näihin virallisiin sinun hyvin tuntemisiin adresseihin. Ja minulla on tässä kädessäni tällainen adressi, jossa tiehallitus esittää teille, tiejohtaja Pentti Olavi Ikonen, teidän nyt eläkkeelle siirtyessänne kiitoksensa siitä suuriarvoisesta ja hyvin hoidetusta työstä, jota te 37 vuoden aikana valtion palveluksessa ollessanne olette tielaitoksen ja samalla koko maan hyväksi suorittanut. Helsingissä 26. päivänä lokakuuta 1992. Pääjohtaja Jouko Loikkanen ja hallintojohtaja Anja Silver. Ja piirin muistumus käytännön mukaisesti, niin, jonka sinäkin olet luonut tässä piiri-insinöörin aikana, niin meillä on ilo ja kunnia luovuttaa sinulle piirin viiri erittäin ansiokkaasta työstä Oulun piirin hyväksi. Ja myöskin toinen tällainen muistamistapa, tämä tiemies patsas, niin olemme päättäneet antaa ja luovuttaa sinulle ja nimenomaan kappaleen numero 1, jota on säästetty. Ehkä juuri tätä varten, en tiedä. Number 1. Ja meillä on luovuttajana tämän teoksen tekijä, taiteilija Tonni Sorvarikunta. Ja kukaan sitten vielä lopuksi. Tuesta ja myötäelämästä. Henki Suomellemme, terve maamme rakkaviin, terve rantain Suomellemme, teemme veljet valaa.
toki nyt tähän väliinkin ennen kuin unohdan kaikkia asioita, niin haluan kiittää Jussia, piiri-insinööri, tiejohtaja huomisesta päivästä alkaen vuoden loppuun saakka. Ja teitä kaikkia, hyvät ystävät, jotka olette tänne tähän juhlaan kokoontuneet. Olette aina olleet semmoisia syttyviä, mutta ei teitä tarvinnut houkutella, kun meillä ei ole mitään bisnestä, ei mitään palkkiota millä houkutella. Mutta edes sanalla houkutella, te olette yltyshulluja kerta kaikkiaan. Lähtemään mukaan ihan yltiöpäisinkin kokeiluihin ja näin te olette tehnyt ja hoitaneet sitä paitsi koko rutiinihommat, mitä siinä pitää hoitaa, niin hoitaneet samalla tien myöskin ne. Siitä, että Oulun tiepiiri on maan johtavia tiepiiriä, mitattakoon sitä millä tavalla tahansa, niin siitä minä kyllä annan kaiken kunnian teille tekijät piirikonttorilla, tekijät siellä maastossa. Minä tässä yhteydessä haluan ennen kaikkea korostaa tuota tiemestarin panosta. Se on meidän semmoinen yhdysupseli eteispiste siellä maakunnassa ja sen kautta kaikki oikeastaan meidän toiminta heijastuu yhteiskuntaan. Kaikkiin näihin on sopeuduttu ja kaikkien kanssa on hyvin toimeen tultu ja tästä teille kaikki kunnia ja kiitos. Jokin aika sitten kuulimme sinun tehneen päätöksen, jota osasimme tosin odottaa, ja kuitenkin se yllätti meidät. Päätöksesi kaksinkertaistaa neuvoksen tittelisi, eli siirtyä oloneuvosten joukkoon, koettiin henkilöstön keskuudessa menetyksenä. Olisimme toivoneet sinun jatkavan edes muutamia vuosia pitettynä piirimme johtajana. Kuitenkin ymmärrämme valintasi. Tulevat vuodet eivät tule olemaan piirin henkilöstölle helppoja, ei myöskään johdolle. Juuri tämän vuoksi olisimme halunneet sinun jatkamaan vielä. Suurin osa meistä on tullut piirin palvelukseen sen jälkeen, kun sinä olit nuorena diplomi-insinöörinä ollut jo pitkään työelämässä, erilaisissa vaativissa tehtävissä. Moni meistä on ollut sinun oppilaasi teknisen opiston tai koulun aikana. Jo silloin tulimme tuntemaan sinut oikeudenmukaisena, käytännönläheisenä ja pidettynä opettajana. Valintasi Oulun piirin piiri-insinööriksi yli 20 vuotta sitten koettiin mieluisena uutisena. Nämä yhteiset vuosikymmenet Oulun tiepiirillä on ollut rikasta ja työntäyteistä aikaa. Sinä olet johtanut piiriä tavalla, jota me henkilöstönä arvostamme. Herra piiri-insinööri, herra rakennusneuvos, me haluamme ojentaa sinulle Benefon NMT 450 puhelimen. Tuntien sinun tarmokkuutesi tiedämme, että se ei jää tarpeettomaksi, vaan tulet kartuttamaan sille telehallinnon kassaa runsaasti. Toivon sinulle hyvää terveyttä, antoisia vuosia, herra vapaa herra. Kiitoksia Ville, kiitoksia Selvi ja kiitoksia teille molemmille. Mä suuresti arvostan tätä henkilökunnan panosta tällaiseen mahtavaan lahjaan, joka minusta
tai minä koen sen sellaiseksi, että minä saan pitää tällä yhteyttä teihin tuolta kesämökiltä Kiimingistä tai autoajaessa mistä tahansa Suomen valtakunnasta. Mä tietenkin käytän Elsanen Helena hoitaa tähän tärkeät numerot teiltä piirikonttorilta niin pikavalintaa muistiin, että mä muistan ne digitakitilleen joka hetki vaikka unissanikin niitä, että mä voin ottaa yhteyttä ja teillä tietenkin tulee olemaan vastaavallinen kohtelu edessänne. Mutta kaiken kaikkiaan minulla on ollut onni saada johdettavaksi niin tällainen joukko, joka ei oikeastaan pelkkää mitään. Ei se lähtee, sitä ei tarvitse piiskata eikä edes paljon houkutella. Se on saatu työtä tekemään ja ihan pienin palkkio tai olemattoman palkkion tai ei ollenkaan palkkio, vaan ainoastaan kertomalla heille, mitä varten te olette olemassa, mitä varten te tehdään täällä töitä. Siinä mielessä minä annan suuren arvon Oulun piirin koko henkilökunnalle siinä, että te olette tosiaankin arvostaneet työtä ja tehneet sitä työtä omista henkilökohtaisista toiveistanne ja pyynteistanne huolimatta pitkään tämän laitoksen palveluksessa. Kiitoksia teille kaikille mahdottomuutta. Lipposemme koulutti taivaille sinisille, joka silmä riemastuupi laululausu sydämille. Estäi laulaa vai käykäämme, riemuihin jonkin seuramme. Yli vuorten Laakson järvein metsäin laulu kaikuukoon, hurraa! Nyt laulu kaikuukoon, hurraa! Nyt kukkarannalla naistella aidonna maanostaan. Siis sinne menkäämme, nyt riemuimme, nyt riemuimme. Hän itke meitosei, ruusu ei kuolla saa poskeltaa. Sylissä valkaa vain, mä etsin vain, mä etsin vain. Lipposemme koulupi taivaille sinisille, joka silmä riemastuupi laululausu sydämille. Estäi laulaa vai käykäämme, riemuihin jonkin seuramme. Yli vuorten Laakson järvein metsäin laulu kaikuukoon, hurraa! Hurraa nyt laulu kaikuukoon, hurraa! Hyvä Pentti, hyvät tiepiiriläiset ja edustajien välityksellä kaikki tiepiiriläiset. Varmasti kaikki ovat mukana tämän päivän tilanteessa ja tunnelmassa. Tämä on hyvin historiallinen päivä Oulun tiepiirin historiassa. Monestakin syystä sen me olemme jo tänä päivänä kuulleet useankin kertaan. Tämä päivä on Pentti sinun viimeinen työpäiväsi. Sinä meidän johtajamme, piiri-insinöörimme, herra piiri-insinöörimme, meidän rakennusneuvoksemme. Sulla näitä titteleitä on ja ne kaikki kuvaavat sinua erinomaisesti. Takanamme on 21 vuotta. Meitä on ollut joukko koolla, sanotaan nyt runsaan puolen vuoden aikana. Ja me olemme keränneet tältä taipaleelta ja tältä ajalta, jolloin sinä olet ollut meitä johtamassa
erinäköisiä asioita ylös, tapahtumia ja eri ihmisten tuntoja ja näkemyksiä. Ja niin on näistä kaikista syntynyt tämmöinen kirja Ikosen aikaan. Ja tämän ensimmäisen kappaleen me tulemme kohta sinulle luovuttamaan. Minä uskon, että vaikka meillä on tämmöinen ryhmä, niin me olemme ennustaneet koko piiriä ja koko piirin henkilökuntaa. Sinun taitosi, tietosi, oivalluksesi ja innostuksesi on ollut meitä piiriläisiä käynnistämässä ja johtamassa sitä oikealle tielle. Ja siinäkin on kuullut tänään, että tuloksia on syntynyt. Mutta sanoisin, että tämä kaikki on langennut otolliseen maaperään. Ja kiitoksia sinulle, Pentti, hyvästä johtamisesta. Minä annan meidän kaikkien nimissä sinulle tämä kirja ensimmäisen kappaleen. Mä olin se, kun sä aina toki pytätä ja minä piirusan. Minua kanssa yritit pitää ja minä ajoisin pois siitä huoneesta, että meillä on tämmöinen Ajattelemaan näitä kuvia ja mitä kaikkia siihen tapahtuu, niin kyllä sieltä kelautuu muistiin te kaikki, jotka täällä olette, ja suuri joukko tämän tilan ulkopuolella olevia ihmisiä. Siellä näkyy oleva herrapiiri-insinöörin tittelin luovututtaja. Siellä on henkilöstöneuvosto Martti, siinä on puheenjohtajana. Ja siellä on Ville ja Kalle Ruvihitöissä ja joku Eevakin siellä varmaan löytyy, joka selittää joku tielahduksen vihollisen muutamalla minuutissa niin kauheeksi ystäväksi. Näitä tämän puitteissa minulla tulee olemaan maailman mahtavia hetkiä. Minä kiitän teitä kaikkia ihan sydämen pohjasta saakka. Olette tulleet mulle ystäviksi, monet tulleet läheisiksi ystäviksi ja läheisiksi. On haikeata lähteä siitä rutiinista, mikä joka päivä on tottunut, niin jättää se pienemmälle kontaktille.